Hello, voi vittu. My phone is here. Okay, is this your phone? Yes, kyllä, kyllä, kyllä. Oh, okay, I have. Where do you live now? This is Where? not answering. Voi vittu, odotapa. Missä olet? Tuirassa. Tuirassa. Joo. Voi vittu, Hemppu, auta minua nytten, tuu englantia, kun... Hemppu, This tuu... my baby is Okay, what? Oota, wait. Sano sille, että tulee ulos nyt heti, että minä tuun hakemaan se. Can you come out? Okay, wait a minute.